Arvoisat urheilun ystävät, tässä on legendaarisen Sports Academyn uusi osoite Helsingin City-käytävässä. Ja tässä on Max Kalba. Ja tässä on Kari Laukkanen. Tämä on Max Kalban pesukone. Ohjelma tehdään yhteistyössä ravintola Sports Academyn, G-Median ja Helsingin lähiradio 100.3 MHz. Mukana myös Rush, trampoliinipuisto ja arktinen banaani. Max Kalban pesukoneessa. Katsotaan mitä lakusta jää jäljelle. Toivottavasti puhtaat maaliverkot. Kaikki kiinnostaa, mistä oikeastaan kaikki lähti. Mulla sattui semmoinen äärettömän kovaotteinen, luotettava KuPSin tuleva toppari Tuomo Hyvärinen asui samassa talossa. Ja se oli itsestään selvää, että silloin siirrytään Kuopiossa ja KuPSin karhuihin kaupungin osajoukkueeseen. Ja siitä tavallaan se niin lähti liikkeelle, että ei meillä oikeastaan Kuopiossa ollut mitään puhetta mistään muusta, kun se on pelkkä jalkapallo. Ja sitä kautta sille tielle sitten lähdettiin. Oliko heti ensimmäinen sun pelipaikkasi maalivahti? No itse asiassa ensimmäinen kausi nappuloissa, niin jos nyt aina mietitään, että mikä se on se hyvä pelipaikka, onko se maalivahti hyvä pelipaikka, mutta se ehkä se toisiksi huono on sitten se vasen pakki. Puolikkaan kauden veri vasempana pakkina ja sitten totesi, että tai en itse asiassa itse todennut, vaan mä olin jengin pieni, mutta me laitettiin sitten loppukädeksi maaliin. Tarttuko heti pallo lapaseen? Ei varmasti tarttunut, ja siihen aikaan, niin kuin tuossa äsken mainitsit siitä niin kuin, ehkä jonkunlaista tavoitteista tai tulevaisuudesta, niin en siihen aikaan lapsi, tai ainakaan itse osannut miettiä. Sitä katsottiin lauantaina kello 17 Englannin liigaa ja unelmoitiin vaan ja katsottiin mitä kaikkea siellä hienoa on. Kyllä se aika pitkään vei, että ne pallot jäi kiinni. KuPSissa oli siitä hyvä tilanne, että vuonna 77, itse täytin sinä vuonna 14, jos mietitään nykypäivää, niin alkaa 14-vuotiaana maalivahtivalmennus, johon kuului sitten kaikki seuran maalivahdit. Ja kyllähän se niin oli se sykäys siitä, että ruvettiin niin tekemään tietyllä tavalla oikean tapaisia asioita, mitä se pelipaikka siihen aikaan vaati. Hienoa. Mun mielestä tässä oli vinkki teille sekä junnut että junnujen vanhemmat, että ei kannata heti heittää sitä palloa kaivoon, jos ei se jää lapaseen, vaan harjoitus tekee mestarin ja joskus lisäharjoitus maailmanmestarin. Mulle tuli kerran semmoinen, että nyt mä niinku lopetan, mutta sitten ehkä mä siinä kuukauden tauon pein ja totesin, että no ei, miksi mä tätä lopettaisin. Että tämä on kuitenkin mukavaa ja takaisin mentiin, mutta ei sen jälkeen mitään. Miten se on sitten mahdollista, että breikkasit Kuopion palloseurassa? No itse asiassa ensimmäisiä kertoja, mullahan itselläni olen sen verran poikkeuksellinen, mulla ei yhtä poikamaaottelua. Eli mä varsin myöhään tulin vuonna 81 poikamaajoukkueen puolelle ja olin niin kuin leirityksissä. Ilmeisesti mut huomattiin siellä vanhemmissa juniorivaiheessa ja annettiin mahdollisuutta päästä leiritykseen, mutta vuonna 82 oli 18-vuotiaat EM-kisat Suomessa. Mä olin kotiin jäävä varamies. Kerropa tarkemmin. Kotikisat ja kotiin jäävä varamies. Niin, sain jäädä Kuopioon, ei tarvinnut sen kauemmaksi lähteä. Eli kolme maalivahtia nimettiin ja Malisen Mika oli siellä ykkönen ja Saarisen Juha oli kakkonen ja mä olin sitten numero 3 ja jäin kotiin sitten odottelemaan ja ei kutsua tullut. Nyt se ratkaiseva kysymys, oliko, kun sanoit, että tavoite oli selvä, niin jos sä haluat sen ammattilaisjengin, niin kyllähän sen 2-1 jälkeen sun pitää olla äijissä ja aloittava maalivahti. Jokaisen urheilijan uralla
tulee niitä hetkiä, mitä pitäisi pyrkiä niin kuin hyödyntämään ja käyttämään sitten niin sanotusti hyväkseen sen, että vaatii se onnistumisen ja aika monta tämmöistä tilannetta on omalle uralle tullut, mistä se sitten on johtunutkin, että sen hetken on pystynyt hyödyntämään ja vakiinnuttamaan sitten paikan taas uudessa ympäristössä niin Belgia kuin myöhemmin sitten myös Saksassakin, että se on onnella, taidolla, sattumilla, kaikillahan kaikki vaikuttaa kaikkeen. Tämä halusinkin kuulla, eli sit kun sä otat niitä koppeja ja paat palloa yli puolen kentää ja sanot, että kyllä sä vielä jaksat juosta, mä heitän vielä pidemmälle seuraavan boltsin, niin sitten pikkuhiljaa pukuhuoneessa sanotaan, että tossa on sun pyyhe, niin lähdetään urheilujuomalle matsin tai reenien jälkeen. Tämä on se ratkaiseva ero, kun sä otat paikkas pukuhuoneessa ja joukkueessa. Sen aikainen valmentaja oli semmoinen kuin Jos Leekens, joka parinkin otteeseen myöhemmin toimi Belgian maajoukkueen valmentajana. Ja sen verran voin kertoa, on sen joskus aikaisemminkin kertonut, että hän siirtyi Anderlechtiin sitten kesällä 87, eli sen kauden jälkeen. Hänellä oli 5 pelaajaa, joita hän halusi Anderlechtiin. Siinä oli 4 Serklen pelaajaa, 1 Lokerenin pelaaja. Lokerenin pelaaja oli Kari Ukkonen, jolle tuli sopimus. Kaikille 3 muulla, jotka siirtyi Serklestä sinne, pari sambialaista ja 1 hollantilainen sopimus ja yllätys 5, jonka Leekens halusi, oli meikäläinen. Mutta Anderlecht ei siinä vaiheessa halunnut käyttää tätä ulkomaalaiskiintiötä maalivahtiin, joten se niinku kaatui siinä. Eli kyllä mä olin ehkä poikkeuksellinen maalivahti siihen aikaan, vaikka nykypäivänä en halua ruveta kehumaan, mutta nykypäivänä Neueria kehutaan hänen libero-pelaamisestaan, niin kyllä sitä pelattiin jo 80-luvulla. Eli vähän se oma pelitapa oli erilainen, mä en tiedä mistä se syntyi, mutta Leekens tykkäsi siitä ja halusi mut sinne. Näin se homma menee tässä ihmeellisessä urheilumaailmassa. Nyt puhutaan joukkueesta, kenen paita minulla on päällä. Se on aika komeen näköinen paita, Stuttgarter Kickers. Tänne lähdettiin sitten suomalaisduo valloittamaan Saksaa. Kerro siitä reissusta. No joo, oikeastaan vastaavallainen tilanne kuin Serklen kanssa, paitsi että Kickers johti kausi 87-88, johti kakkosbundesliigaa ja mutta he ei ollut tyytyväisiä silloin heidän maalivahtipeliinsä. Mä pelasin ehkä, voin sanoa, että ehkä uran parhaan maaotteluni just edeltävänä syksynä silloin, olisiko ollut lokakuuta Tanskan vieraissa, 1-0 hävittiin, mutta yksi parhaista peleistä ja niillä oli haku päällä ja VHS liikenteeseen ja he kiinnostu sitten ja no sen jälkeen ei mennytkään taas ihan tuupiin. Mä menin antaa näyttöjä joulukuussa sinne ja sain vatsatautiepidemia enkä pystynyt edes treenaamaan ja jouduin tiputukseen ja sitä kautta makasin siellä lähes puolikuolleena sairaalassa, kun puheenjohtaja tulee onnittelemaan, että okei, me tehdään sun kanssa diili. Eli taas palataan siihen sattumiin ja okei, mä tiedä, olisinko mä nyt mitään pilannut siinä harjoituksessa, mutta kai sitten säälistä tuli se kevään sopimus. Ja tosiaan Kickers johti silloin kakkosbundesliigaa ja hirveä hinku nousta. Ja taas vastaava tilanne, ensimmäiset harjoituspelit VfB Stuttgarttiin vastaan, ne ei ollut voittanut 19 vuoteen VfB Stuttgarttia talvitauolla ja kuinka ollakaan siinä tuli voitto ja ilmeisesti kai se meni hyvin omaltakin osalta ja sitä kautta sitten saman tien ruotuun ja päästiin viettämään hieno kevät sitten nousien kautta ja duosta kun otit puheeksi, niin Tsiko Jelmihän tuli sitten kesällä sen nousun jälkeen, sitten oltiin kaksi vuotta sitten pelattiin sitten samassa jengissä siinä. Mitä eroa on
suomalaisen joukkueen saunaillalla verrattuna saksalaisen joukkueen saunailtaan? Okei, erona, että Suomessa on HK Blöötä ja Saksassa Bratwurstia ja Saksassa kenties olut voi olla hieman vehnään viittaavaa. No toi on ihan oikee, kyllä se on vähän vehnäpohjasta, mikä on hyvin suosittua itse kullakin sen suhteen, mutta tietysti ei meillä, se on selvä, ei Saksassa semmoista oikean tyyppistä saunakulttuuria olemassa, jos nyt joku tykkää, että joku siellä pyyhkeen kanssa huiskuttelee ja kerran tuntia saa löylyä heittää, niin eihän se suomalaiselle sinänsä sovi. Että ehkä tämmöinen saunailtakulttuuri, niin se on vähän toisenlaista. Että kyllä siellä iltaa välillä vietitään ja osataan tietysti saksalaiset, kyllä saksalaiset juhlia osaa. Ei se siitä ole kiinni, mutta silloin kun pyöritään tämmöistä ammattilaismaailmassa, niin kyllähän se fokus on siinä oikeanlaisessa tekemisessä. Ja ehkä sitten välillä joulutauolla joskus käytiin jossain lämpimissä maissa 3-4 päivää vähän sitten nauttimassa ja purkamassa vähän paineita. Sieltä löytyy Saksasta toinen joukkue, missä sulla on pidempi ura. Eli mä pidän todellisena saavutuksena sitä, että jos sä Saksassa ensinnäkin breikkaat kaikki muut maalivahdit, ketä joukkueessa yrittää päästä siinä maassa aloittavaan kokoonpanoon, sitä kutsutaan die Mannschaft, ja sitten joku toinen joukkue sanookin, että hetkinen, toi suomalainen hulluhan sopisi tähän meidänkin jengiin. Mä aikoinaan itse asetin sen tavoitteet, jos 5 vuotta ulkomailla olisi hienoa. Joo, no sit sitä meni se vajaa 8 vuotta. Hienoa sekin, mutta kyllä niin kuin itse osaa sitä arvostaa, että sen pystyi sen paikkansa pitämään niinkin pitkään tämmöisessä maailmassa. Ennen kuin tuli nämä Bosman-keissit ja kaikki vapautui, pelaajat saa riikkuu vapaasti, niin pystyi sen oman asemansa pitämään. Okei, 5 vuotta Mannheim, sekin taas oli se oma polkunsa kynnettävänä. Ei, sitä ei kuljettu, vaan sitä kynnettiin sitä alkua. Alkua sinänsä, että Kickersin kanssa ei päästy yhteisymmärrykseen jatkosta. Ja seurasiirto tapahtui sitten vuonna 1990, 2 päivää ennen sarjan alkua, jossa oli 3 maalivahtia Mannheimissa, josta 2 loukkaantui. Suomalainen menee nöyränä sinne 2 päivää ennen sarjan alkua ja tietää sen, että nyt ollaan siellä penkin puolella. Ja aika pitkään sinne jouduttiin koko syksy ja joulutaukokin. Ja viimeisin koitos sitten oli siinä, että en enää ollut edes penkilläkään, niin sitten joutui valmentajalle nostaa kissan pöydälle, että minkä takia mut on hankittu ja kun ei ole mitään menetettävää. Että kyllä siellä on välillä pitkä, siinä vaiheessa oli pitkä polku kuljettavana ja oltiin jo tulossa takaisinkin, mutta taas vaan kammettiin itsensä sinne tolppien väliin ja taas onnistumiset ja sen jälkeen sitten vaan ei muuta kuin kova ajo. Et sentään joutunut bratwurstia myymään otteluissa. No sille tasolle ei vielä mennyt, mutta kyllähän se tietyllä tavalla palataan tämmöiseen valmentajan maailmaan. Joukkue ei pärjää, menee huonosti, millä se yrittää niin kuin sitä jännitystilaa laukasta. Ja sitten tulee se tilanne, että lähdetään pelaamaan sarjajumpoa vastaan, joka ei ollut voittanut yhtään peliä Schweinfurtiin. Ja valmentaja haluaa vielä silloin sitä maalivahtia niin kuin pönkittää sillä, että hän ottaakin penkille kolmosveskarin, että hän ei koe, että minä olisin siellä jonkunlaisena uhkana. Ja Saksassa siihen aika edeltävänä päivänä katsotaan ilmoitustaululta, että siellä on nimilista, ketä lähtee nyt bussiin ja ketkä painuu kotiin. Ja sitten ei ollutkaan eka kerta, ei ollut omaa nimeä, niin olihan se aika shokki sitten tietysti itsellekin siinä vaiheessa, mitäs tässä mikä tässä on homman nimi. Mutta ymmärrän myös sen valmentajan maailman, mutta seuraavalla viikolla käytiin vähän tiukemmat keskustelut ja homma muuttui seuraavan lauantaihin. Ja ensimmäisen voitto saatti Schweinfurt valitettavasti koko sarjassa ja olisiko ollut joku 20. kierros. Että pientä naurun hymyä tuli ympäri Saksaa, että eihän kukaan voi edes niille hävitä, mutta valitettavasti käytiin. Ilmeisesti neuvotteluissa jo savon kieli oli vaihtunut saksan kieleen ja silloin myös ehkä mustaa hanskaa lyötiin pöytään. Tietysti kaikkia sekä paikallaolijoita, radion kuuntelijoita että G-median katselijoita kiinnostaa sun maajoukkueura. Siinä on, voidaan sanoa, että joka lajissa täytyy olla pelaajalla tavoitteena maajoukkuepaita.
siinä vaiheessa, kun ensimmäisen maaottelun pelaa, niin siinä on pakko olla ekstraa. No on siinä oikeastaan tuplasti ekstraa, että tuota, ensimmäinen maaottelu sattui vuonna 1985. Heitettiin 3 viikon reissu tuota Etelä-Amerikkaan ja niin kuin jo mainitsin tuossa, että ensimmäinen peli sattui sitten Ecuadoriin, joka oli sinänsä mielenkiintoinen pelata 2500 metrin korkeudessa, jossa ilmanala on hieman toisenlainen, joka ne voi kuvitella, miten nopeasti ja eri tavalla se pallo käyttäytyy siellä. Mutta joka tapauksessa olihan se huikea pelata se ensimmäinen ja saada tavallaan se avattua se polku tai ovi, miten se nyt halutaan sitten itse kukin kuvalla, niin tuota, hieno homma ja nähdä, että tuota, ollaan huomioitu ja jatkaa tavallaan sitä työntekoa ja tavoitteita, että tuota vielä vakiinnuttaa se oma paikka sitten jatkossa sitten siellä, ja se tultiin sitten seuraavana vuonna ja oikeastaan päästiin siihen kiinni. Mikä on Kari Laukkasen ikimuistoisin maaottelu? Milloin on niin oli iso merkitys tälle omalle uralle? Oli 86 syksyllä Tanska vieraissa karsintapeli 1-0 häviö. Sillä on ollut se vaikutus, että millä mentiin niin kuin eteenpäin. Se on ihan selvä. Se on niin kuin jäänyt päällimmäisen, mutta kyllähän niin kuin iso nautinto oli sitten pelata tämmöisiä niin kuin Hollanti tai Brasilia 87 tuossa stadionilla. Kyllä ne isot jutut oli nämä, sen aikainen fiilis myös tässä niin kuin meidän hienolla Olympiastadionilla. Valtava kannustus, stadioni täynnä, monta hyvää peliä. Vaikea lähteä niin kuin liikaa erottelemaan, mutta tuota, mä, niin kuin uran kannalta se Tanska-peli oli se tärkeä. Nyt ollaan Sports Academissa, missä on hurjia, sanotaanko, voitojuhlia vietetty, mutta missä on ollut sun mielestä hulluimmat fanit? Onko se oma joukkue vai onko siellä tullut kenties sitä legendaarista kolikkoa otsaan? Mistä sä ton tiesit? Seuralla oli jo silloin hyvinkin fanaattisiakin kannattajia. Nykypäivänä ihan liikutaan niin kuin ihan eri tasolla, mitä se silloin. Kun otit tämän kolikoheiton, niin on oikeasti tuota, St. Pauli, Hampurin. Aivan hullu meininki. Katsojat siinä aivan tuota kentän kupeessa kesken pelin. Pallo menee päädystä yli, silloin ei ollut näitä 8 pallon systeemejä, että lähdet hakemaan sieltä aidan vierestä ja 1-2 putot kenttään, kanveisiin sieltä. Se, että oliko se kolikko vai oliko se sytkäri, mutta jotain pamahti suoraan päähän ja siihen suoraan kenttään. Kyllä näitä tulee tälleen, mutta tämä on niin kuin ainut sille, että oikeasti tuli kolikko, jostakin tuli päähän. Ja tuota, mutta St. Pauli on semmoinen, myös niin kuin positiivisessa mielessä. Kyllä ne on ihan fanaattisia ja on siellä siihen aikaan niin kuin joissakin peleissä näitä pientä tappelunujakkaa, se ei ollut niin hyvin turvattua niin kuin nykypäivänä, että, mutta ei mitään niin kuin pahempaa. Että kyllä meillä Mannheimissa, Stuttgartessakin loistavia faneja, ja varsinkin Mannheimin aika, kun pelattiin vanhalla Alsenvegillä ennen kuin saatiin 94 uusi hieno stadioni, niin tuota, joukkue kadotti uuden stadionin kautta paljon omaa identiteettiään. Vanha stadioni 8000, mitä siihen mahtuu, kun kaikki roikkuu siellä aidassa ja huutaa hulluna, niin tuota, sieltä harvemmin pisteitä lähti vastustajan mukaan. Kari Laukkanen, mikä on parasta, mitä jalkapallo on tuonut elämääsi? Valtavasti kokemuksia, mitä ei millään muotoa mitään muuta kautta olisi voinut saada. Valtavasti ystäviä, paljon valtavasti hyvää elämyksiä, hyvää ja huonoa. Ei pelkkä siis se, että menestytään ja pärjätään tai mennään maailmalle. Se, että sinne mennään ja tulee myös niitä pettymyksiä ja epäonnistumisia, mitkä niin kuin kehittää, kasvattaa niin kuin ihmisenä. Jos miettii
Savolassa? No ujona savolaispoikana lähdet tuolta vaikka Belgia ja Saksaa, niin kyllä sillä on valtava merkitys ollut niin kuin ihmisenä kasvamiseen. Mutta paljon hienoja paikkoja nähty, hienoja elämyksiä, aivan hienoja. Ja onneksi tämän lajin parissa saa edelleenkin olla ja jatkaa tätä vähän ehkä toista näkökulmasta. Laku, ootko kuullut, että tässä uudessa Sports Academissa on stadin parhaat pihvit? Ja mä oon kuullut, että kuka eka keittiössä saa syödä ilmaiseksi tänään. Moikka!